Terve, Tertsunen Eero tässä nauttimassa Suomen kauniista kesästä. Me 6 vuotta sitten Karla Sosnavan kanssa aloitettiin tämmönen projekti suomalais-meksikolaisella yhteistyöllä, sävellysyhteistyöllä, Melodeath-projekti Standardi E-Vireestä, mikä emuloi vähän Karloksen vanhoja bändejä. On tämmöstä perus Melodeath ja black metal sekoitusta. Ja biisit saatiin valmiiksi aikoinaan 2019, mutta tässä välissä tapahtui kaikkia bändijäsenten vaihdoksia ja nimenvaihdosta ja muuta ja kaikkea sekannusta, miksi tässä äänityksissä on kestänyt näin pitkään. Mutta nyt viimeinkin 2 päivän päästä saadaan levy ulos ja suurkiitos Claudio Enslerille Sacrificiumista, joka lauloi tosiaan loput biisit, mitä oli jäljellä. Olisi voinut laulaa enemmänkin, hänellä oli erittäin hyvä, hieno ääni, sopi todella hyvin tähän musiikkiin. Käykää ihmeessä katsomassa tää yhteistyö Bandcampista, kun levy tulee. Onhan se striimauspalveluissakin, mutta mieluiten Bandcampista. Ei mitään, Jumalan siunausta, Jeesus Kristus on Herra. Se on meidän bändin sanoma, tai tämän projektin sanoma.